Daltonien tosifani. Viimeksi kun näin Kevinin, hän oli näin pieni. Moi, Melsetä! Tervetuloa viettämään lomaasi vankilaani. Vau, ovatko Daltonit täällä? Moikku! Kaverit sekoo, kun kerron tästä. Mä oon Kevin ja oon suurin faninne. Mutta Kevin, he ovat rosvoja. Sä et nyt tajuu. Ne ryösti rikkailta köyhille. Ne vastustaa vääryyttä. Ai jaa, sitäkö me tehdään? Kuten äsken näitte, minä olen sen pojan idoli. Ja me voidaan käyttää sitä hyväksi. Eli me... Kuka hän on? Ei korppikotka, eikä lentävä lehmä, vaan Super Averell! Oi, ei mennyt ihan putkeen. Ja arvaa, kuka se oli? Billy the Kid. Katsoin häntä ja sanoin, täällä on tilaa vain yhdelle sankarille. Olisipa siistiä olla niin kuin sinä. No, se voisi olla mahdollista, jos meillä olisi apuri. Apuri, joka varastaisi setänsä avaimet. Super Averell! Apuri, jolla on pitkät hiukset ja nimeltä Kevin. Hei, kelpaisiko minä? Tekisin parhaani. Mä niinku halusin lähettää sähkeen mammalle. Oletpa kiltti, kun ajattelet muoriasi. Sulje ovi perässäsi. Heippa, lähetän sulle kortin. Häh? Lupasit, et saan tulla mukaanne. Tietysti saat tulla. Saatamme tarvita panttivankia. Otetaan hatkat. Miten ne hatkat otetaan? Daltonit pakenevat! Hätkyt nappasivat Kevinin! Ei hätää! Super Averell pelastaa! Hän on Sä oot mieletön! Saimme saaleiksi $350. Ei yhtään assumpaa vai mitä, poju? Ei, mutta ette taatusti pysty samaan käsillä seisten. Koivet kattoa kohti, tämä on ryöstö. No, poju, eikö ollutkin upeaa? Joo, se oli okei, mutta ette taatusti rosvaa junaa yhdellä jalalla. Super Averell! Ottakaa tosta malli. No, poju, eikö ollakin kaikista hurjimpia rosvoja? Ette te kyllä hurjimpia ole. Hän käy hermoilleni. Isäni odottaa tosi tärkeää lähetystä. Panssarivankkurit ja monta vartijaa. Ette varmana rosvo sitä. Täh, noin pienet vankkurit. Isä sanoo aina, että huomaamattomuus on kaikista paras turvakeino, mutta ymmärrän, jos ootte jänishousuja. Ei taatusti olla. Kohta näet, mihin nämä 4 hurjaa rosvoa pystyvät. Kädet ylös!
Uskomatonta. Averell pelasti meidät jo toistamiseen. Tässä se on! Vuosisadan saalis, Clint lännen sankarin ensimmäinen numero ja vieläpä alkuperäisissä kääreissä. Isä ei koskaan anna koskea siihen. Vai tärkeä lähetys? Mistä tämä kertoo? Liikaa tekstiä. Se menetti arvonsa, kun tuhosit sen kääreet. En enää fanita sua, senkin tuholainen. Vannon, että mä teen susta... Mitä kaltaisesi nakki muka tekee? Nakki oli yllättävän sitkeä. Kane Peabody, täten palkitsen sinut kunniamitalilla. Ansiostasi Daltonit ovat taas telkien takana. Kiitos setä! Harmi, että sarjakuvasi katosi kuin tuhka tuuleen. Niistä lähtien lännen sankarit ovat suojelleet pankkeja niiden ryöstämisen sijaan.